Hei, mä olen Anne-Mari Koivisto ja nyt mä esittelen mun diplomityön, jonka mä tein osana Spatial Planning and Transportation Engineering -maisteriohjelmaa Aalto-yliopistossa. Mun työaihe on selvitys kaavatalouslaskennasta ihkulaskentapalvelusta, minkä lisäksi mä tutkin rakennetun ympäristön tietojärjestelmän tietomallien hyödyntämistä kaavatalouslaskennassa. Tässä työssä mä ensin esittelen mun työn taustatiedot, minkä jälkeen mä kerron työn tavoitteen, syyt sille, miksi tällä työ on tehty, ja kerron myös mun tutkimuskysymykset. Tämän jälkeen mä esittelen metodin ja tutkimusmenetelmät, joita tässä työssä on käytetty, ja sitten päästäänkin tähän asian pihviin, eli tuloksiin ja johtopäätöksiin niiden tällaiseen yhteenvetoon. Mutta aloitetaan nyt ihan työn taustatiedoista. Eli kuten otsikko ja alaotsikko tulikin jo tässä esille aikaisemmin, niin kyseessä oli tosiaankin selvitystyö kaavataloulaskennan ominaisuuden toteuttamisesta infrahankkeiden kustannuslaskentaohjelma IHKUun. Ja yhteentoimivuuden nimissä tässä tutkittiin samalla kansallisten rakennetun ympäristön tietojärjestelmän tietomallien hyödyntämistä kaavatalouslaskennasta ja erityisesti tässä IHKU-laskentapalvelussa. Rakennetun ympäristön tietojärjestelmä on lyhyemmin RYHTI ja se on ympäristöministeriön ja Syken kehittämä hanke. Tutkinto-ohjelmana tosiaan Master's Program in Spatial Planning and Transformation Engineering. Tässä on muina taustatietoina näkyy mun työn valvoja Raine Mäntsälä täältä Aalto-yliopistosta. Ohjaajana mulla oli Heini Raasakka Tampereen kaupungilta sekä Tiina Perttula Ramboll Finland Oy:ltä, joka on myös mun työnantajani. Tämän työn tilasi IHKU-allianssi, eli tätä laskentaohjelmaa kehittävä ja tuottava allianssimuotoinen projektiyhdistymä, joka koostuu tilaajista ja sitten palveluntuottajaosapuolista. Ja päätilaajana oli tässä Tampereen kaupunki. Mun ohjausryhmä koostui sitten, mulla oli tässä myös ohjausryhmä, ja se koostui Espoon, Helsingin, Jyväskylän, Tampereen, Turun ja Vantaan kaupunkien kaavataloulaskennan asiantuntijoista. Ja nämä 5 kaupunkia muodostaa yhdessä Väyläviraston kanssa tämän IHKU-allianssin tilaajaosapuolen. Työn aloitin tuossa helmikuussa ja sain valmiiksi syyskuun loppuun mennessä. Tässä näkyy mun sisällysluettelo, tai siitä nämä niin kuin pääotsikot. Eli johdannon ja tutkimusmenetelmien läpikäynnin jälkeen mä selvitin kaavojen taloudellista arviointia laskentasovelluksessa. Sen jälkeen käytiin läpi kuntien tarpeita kaavataloulaskennan työkalulle, minkä jälkeen tutkittiin rakennetun ympäristön tietomalleja kaavatalouslaskennassa. Ja sitten tuloksena esiteltiin näitä toteutusehdotuksia IHKU-laskentasovellukseen kaavataloulaskennan työkalun luomiseksi. Ja sitten on vielä yhteenveto ja johtopäätökset. Työn tavoite ja tutkimuskysymykset. Diplomityön tavoite tuli täältä IHKU-allianssin puolelta. Työn ongelmana, johon tämä työ vastasi, oli sitten, että IHKU-laskentapalvelussa infrahankkeiden kustannukset voidaan laskea vain rakennusosa- tai hankeosatasolla. Kaavatason työkalu puuttuu, eli näitä kustannuksia ja tuloja, jotka tulee koko tästä kaavoituksen aikaisesta työstä, kaavataloudelliset menot, niin näitä ei tällä laskentapalvelulla tällä hetkellä voida laskea. Tuossa oikeanpuoleisessa kuvassa näkyy hahmotelma siitä, minkälaisia eri laskennan tasoja on IHKU-laskentapalvelussa. Ja tosiaan tasot 1 ja 2 on näitä, joita on tällä hetkellä toteutettu. Ja taso 3 kustannuslaskenta kaava-alueen mukaan on sitten, mitä tämä työ kartoitti. Kuten jo aikaisemminkin mainittu, kyseessä oli tosiaan selvitystyö kaavataloulaskennan ominaisuuden toteuttamisesta. Ja seuraavassa kohtaa mä sitten vähän kerron, että miten tätä itse selvitystä on tehty. Mutta siitä sen verran, että oli tärkeää selvittää kuntien tarpeet ja käytänteet tämmöisen työkalupohjaisen kaavataloulaskennan tekemiseen. Tutkimuskysymykset tähän väliin vielä. Nämä heijastaa hyvin mun työn otsikkoa myös. Eli mitä kaavatalouden laskentaan kuuluu, mistä se koostuu ja miten laskenta muodostuu. Miten laskenta voidaan toteuttaa laskentaohjelmassa, erityisesti tässä IHKU-laskentaohjelmassa. Ja alaotsikkoon sopien sitten on mun toinen tutkimuskysymys. Miten IHKUn kaavatalouslaskenta linkitään kansalliseen digitaalisen kaavoituksen kehitykseen? Voidaanko IHKUn laskennassa käyttää kansallisia kaavatietomalleja? Eli näitä rakennetun ympäristön tietojärjestelmän tietomalleja.
Nyt näistä metodeista ja tutkimusmenetelmistä. Mun työssä oli käytössä konstruktiivinen tutkimusmetodi, tämmöinen liiketalouden puolella kehitetty metodi, mutta myös tekniikan alalla käytetty, jossa siis luodaan jotain konstruktiota hyödyntää sekä teoreettista tietoa että empiiristä tietoa. Ja tämä kolahti tosi hyvin tähän mun työn aiheeseen ja taustatietoihin. Konstruktio itsessään, joka tässä luotiin, oli selvitys siitä, miten voitaisiin toteuttaa tämä kaavatalouslaskennan työkalu tähän ihkulaskentasovellukseen. Ja mun työn tulosvaiheessa vielä esittelen, että osana tätä konstruktiota mä määrittelin toteutusehdotukset tämän työkalun toteuttamiseen. Tässä alhaalla näkyy kuva mukailtu Kari Lukan konstruktiivisen tutkimusotteen esitelmästä, joka kertoo, miten tätä konstruktiivista tutkimusmetodia hyödynnetään tutkinnassa. Minkä takia tämä oli niin hyvä tähän mun työhön oli se, että tämän metodin käyttö mahdollisti sidosryhmien hyödyntämisen, ohjausryhmän ja sitten ihkulaskentapalvelun kehittäjien haastatteluiden muodossa. Mun työhön kuului pari erilaista haastattelukokonaisuutta. Mä haastattelin Espoon, Helsingin, Jyväskylän, Tampereen, Turun ja Vantaan kaavatalouslaskentamme asiantuntijoita, noin 3-5 asiantuntijaa per kaupunki. Sellaisena ryhmähaastatteluna, että oli aina yksi kaupunki paikalla. Ja lisäksi toisena haastattelukokonaisuutena haastattelin myös ryhtitietojärjestelmän kehittäjiä. Sitten puolestaan siitä, miten nämä rakennetun ympäristön tietomallit soveltuu kaavatalouslaskentaan. Mutta näistä tietoa kerättiin kaavatalouslaskennan teoriasta ja sitten empiiristen tutkimusmetodeiden kautta, menetelmien kautta ja sitten päästä itse tuloksiin. Diplomityön tuloksina haastatteluiden ja kirjallisuuden pohjalta muodostettiin 4 toteutusehdotusta, joiden mukaan tämä kaavatalouslaskennan työkalu voitaisiin ihkulaskentapalvelun toteuttaa. Ajatus on, että nämä toteutusehdotukset ovat toteutettavissa joko toisen seuraavana kehitysaskeleina tai keskenään vaihtoehtoisina kokonaisuuksina. Nämä toteutusehdotukset on 0, +, 1, 2 ja 3. Ja nämä on tehty niin, että aina korkeampi toteutusehdotus hyödyntää kaikkea alemman tason toteutusehdotuksen ominaisuuksia. Toteutusehdotus 0+ sisältää ihkulaskentapalvelun nykyiset ominaisuudet, mutta toteutusehdotuksen nimi on 0+ sen takia, että nykyisten ominaisuuksien käyttö kaavatalouslaskentaan vaatii itse käyttäjältä vähän soveltamista, joten se ei ole niin suoraviivaista. Tässä on esimerkkinä tässä oikealla kuva toteutusehdotus 1. Mun diplomityössä nämä kaikki on esitelty tällainen taulukkomuotoisina ja sitten vielä nämä toiminnallisuudet on selitetty tarkemmin myös liitteissä. Nämä on toki aina korkeamman tason toteutusehdotus on vähän pidempi lista, joten sen takia kaappasin tähän esitykseen vaan tästä toteutusehdotus 1. kuvan. Eli näitä eri tapoja, tässä on toiminnallisuuksina näkyy näitä lähtötietoja ja myös laskennan tavoitteita, joita voidaan kustannuslaskennalla toteuttaa. Jos käytetään sanaa kustannuslaskenta, mutta tässä kaavataloudessa huomioidaan kustannusten lisäksi myös tulot, joka tuolla toiminnallisuuksistakin kyllä näkyy tuolla noin. Ja näiden toteutusehdotusten lisäksi, eli tämän pääasiallisen konstruktion lisäksi, tässä työssä tutkittiin rakennetun ympäristön tietomallien soveltavuutta kaavatalouslaskentaan ja mun työssä myös esitin ehdotuksen siitä, miten ihkulaskentapalvelun tietorakenteita voisi yhdistää ryhtitietomalleen kanssa yhteneväisemmiksi tällaisen paremman kansallisen yhteentoimivuuden mahdollistamiseksi. Mutta otetaan vielä johtopäätökset ja yhteenveto mun työstä. Ensimmäisenä pointtina, että tämä oli nyt ensimmäinen selvitystyö tämän kaavatalouslaskennan työkalun toteuttamisesta ihkulaskentapalveluun. Ja lisäksi tässä käsiteltiin kansallisten rakennetun ympäristön tietomallien soveltamuutta kaavatalouslaskennassa, eli niiden käyttötapausta kaavatalouslaskentaan.
mikä ei ole aikaisemmin tutkittu asia ja avaa kyllä ehdottomasti mahdollisuuksia lisätutkimuksiin. Itse kaavataloulaskentaa on Suomessa tutkittu jonkin verran. Mulla oli tosiaan lähteenä, niin kuin empiirisenä lähteenä nämä 6 kuntaa, jotka kaikki kuuluvat Suomen 10 suurimpaan kuntaan, joka on sitten huomioitava näissä, kun keräsin tässä tietoa kuntien käytänteistä, tarpeista, miten kaavataloulaskentaa tehdään, millaisia kustannuksia tulee huomioidaan, niin mun lähtitietojen lähteenä on siis 6 suurta kuntaa. Suomessa on 300 kuntaa, kunnilla on erilaisia resursseja, mutta tässä on huomioitu nämä suuret kunnat, ja toki ne antavat myös niin kuin yleistettävää kuvaa koko kentästä, koska pienemmätkin kunnat sit käyttävät esimerkiksi konsultteja tähän kaavataloulaskennan tekoon. Mutta näiden haastateltujen kuntien kaavataloulaskennan tarpeissa on todella paljon yhteneväisyyksiä ja myös niin kuin, tavoitteissa, mitä tavoitteita kaavatalouslaskennalla on. Taloudellisten vaikutusten arviointi totta kai, mutta itse käytänteissä, miten tämä laskenta toteutetaan ja miten se on niin kuin kunnan sisällä jaoteltu, teekö vain yksi yksikkö vai useampi, niin tästä on eroja. Tässä mun konstruktiosta, eli kun kyseessä on kuitenkin selvitys, miten kaavataloulaskennan työkalu voitaisiin IHKO-laskentapalvelun toteuttaa, niin ominaisuus on teknisesti toteutettavissa, mutta valitusta laajuudesta, eli valitusta toteutusehdotuksesta riippuen, vaatii työtä ja resursseja. Ja tämä työkalun toteuttaminen vaatii teknisten ominaisuuksien rajapintojen määrittelyä tämän työn lisäksi. Sanoisin kuitenkin, että tässä selvitystyössä onnistuttiin tunnistamaan kattavasti kaavataloulaskennan tarpeita ja oleellisia tietoja, kun lähtötietona oli sekä kansallista tutkimusta että sitten hyvin onnistuneet haastattelut 6 eri kunnasta, jotka kuitenkin muodostavat suuren lähtöjoukon. Yhteentoimivuuden edistämiseksi IHKOn tietorakenteiden yhtenäistäminen näiden kansallisten tietomallien rakenteiden kanssa on mahdollista, ja kaavatalouslaskenta on mahdollinen käyttötapaus rakennetun ympäristön tietojärjestelmän tietomalleille, joka avaa kyllä kiinnostavia niin kuin käyttötapauksia ja mahdollisuuksia myös tulevaisuuden tutkimukselle. Tässä oli nyt yhteenveto mun diplomityöstä. Kiitos kun kuuntelit, ja minuun voi olla yhteydessä, jos herää lisäkysymyksiä. Kiitos.